Se puhuu mulle. Se puhuu, mutta mä en sano sille mitään. Mä en edes nyökkää. Se puhuu. Mitä se sanoo? Se kysyy jotain, se pyytää. Mitä? Mitä? Se tulee lähemmäksi melkein kiinni ja sanoo sen uudestaan. Mutta mä en vastaa. Mä en kuuntele. Se puhuu. Mä käännyn pois. Se jatkaa, ei se lopeta. Mä käännyn. Avaan suun. Vedän keuhkot täyteen ilmaa. Painan kasvot syvälle kämmenin ja huudan. Ja mä huudan niin kovaa, kun mä vaan pystyn. Niin kovaa, että se peittää alleen tämän kaiken. Kaiken. Mä huudan. Ja huudan. Ja huudan. Ja lopetan. Ensin ei mitään. Pelkkää mustaa pimeää. Sitten se alkaa elää. Se selkenee. Se muotoutuu hahmoksi. Se on äiti. Äiti. Mä huusin äitiä. Mä huusin niin kovaa, että äidin on ollut pakko kuulla. Ja äiti tulee mun luo. Kumartuu. Painaa käden poskelle ja sanoo. Kulta pikkuinen, mikä hätänä? Äidin käsi on lämmin. Kulta, rakas. Äiti nostaa mut syliin. Painaa rintansa vasten ja keinuttaa kuin vauvaa. Ja mä saan olla taas ihan pieni. Siinä mä oon. Siinä äidin sylissä. Ja kaikki on nyt hyvin. Enkä mä päästä siitä koskaan irti. En ikinä. Äiti keinuttaa mua. Keinuttaa, kunnes mä nukahdan. Kun mä herään, äiti on poissa. Eikä mikään tuo sitä takaisin. Ei mikään. Mä suljen silmät. Mä hautaan mun kasvot kämmeniin.